Oikein paljon tervetuloa tähän uuteen videoon. Me pelataan täällä Hihuli-Craftissa ja olisi tarkoituksena tehdä loppuun toi Enderman XP-farmi. Puuttuu Endermite, niin pitää se käydä laittamassa. Ja joo, ei kai se on nyt ekana suunnitelmissa. Noin, ja sitten nyt mulla on nentäkin, jossa lukee Vovi voi. Joo, tää yrittää ottaa uusia junkkeja, se ei tykkää tästä ollenkaan. No ei tietenkään, Minecraft ei ikinä tykkää ladata. Siis Minecraft vähän jännä, Nyt koska... tää ottaa aika huonosti näitä uusia junkkeja. Ja mulla on niinku, mulla on 2-3 junkkia mun ees, kun mulla ei edes rokettia. Ei nyt ette voi koskea, eppä nyt mun farmi toimii. Mikä? Kuinka korkea on tää mounthaili? What the fuck? Mä otan nyt keycode 244. Oota. En se unohtaa tärkeyttä. Täällä on näkyy hirveesti näitä Mikä unohtuu? Mulla on niitä 3 chestia. Häh? Tupla vai normaali? Normaali chestia, kun noin chestit on normaali. Omassa maassa mä tein siellä enemmän. Hei ei. Hei, mitä te nyt hihhuatte? Miten niin joku meni hetkinen? Miten sä siellä olet? No mitenköhän se siinä on, kun sä ite unohit? Mitä? Joku oli siinä samassa kolossa Endermitin kanssa. Miten sä sinne pääsit? Drownedin pään sain. Voi. Mä Hihuli hihu. Niin saako Aleksilta vielä yhden name-tagin? Laittu vielä yhden name tagin. Täytyy miettiä. No mieti vaan. No, kyllä sä voit saada. That has to be a bug. Täällä on pillakeri täällä sun niin. Joo, oot. Se... Hei. Et niin. Niin, kysymys olikin, että mähän en tiedä yhtään minkälaisen mä teen. Ja mä tähän kaiken jäppäyksen vai? Mut sä voit jättää, jos sä haluat. Niin. Kaikki voi editoida omalla lailla. Niin. Tässä on vierekkäin 2 Ocean Templeä! Aha. Aivan. Mitä mä näen? Vesi tämmönen jutska menee deepsettiin asti, aha. Kaper näkee elämässä ekaa kertaa vettä. Juu. Onks Oleks väärässä? No itse asiassa. Kyllä on. On no itse asiassa. Itse asiassa kyllä se Itse väärin on. asiassa. Yes, kolmas on. Päivää Drownedit on. Kyllä Kraika halus antaa mulle uuden tridentin. Ihan kohta käy vesta. Häh? Se jätti meidät taas. Ilkeestä. No niin. Lehtiä piti hakkea lisää.
Mä en pysty päästä sinne. Tää on ainoa asia, mitä voisin päästä sinne, ei tulo pääporta, että jos mulla olisi niinku ne Eye of Endereitä, mitä mulla ei oo. Tai sitten jos se olisi niinku niinku se super pieni chance. Ja nythän te pääsette sinne. Ja tää farmi toimii. On sen yläpuolelle ollaan. Onko nää enemmän tää hirveellä meille? Se on 50 levua. Joo, elikkä ennen kuin mietitte, niin mä onnistuin kuolemaan, kun mä afkasin mun farmilla. Sen takia levut hihua. Kaper häkkää. Juurikin No näin, niin, for ja info. nyt Terveisi serveri. Ai mitä? Mitä? Metu X moved wrong ly. Mitä? Ihua. Mä cheattaan for info, mä ite oo elytrolla nimittäin tällä hetkellä. Sä väärin liikut elyt. So. Törmäsin seinään, niin ehkä varmaan se liikuinkin. Mä löysin, onks toi uusi ei, tää ei Bastion edes. Mä oon sokkea. No niin, otetaanpas akse. Hakataan. Hakka puita. Otan nää mukaan. Otan 2 sulkkeria mukaan ja tää paperi tänne. Toi. Noitakaan mä en tarvii, totakaan mä en tarvii. Uusi fortressi, ai. Mä haluaisin jossain kohti vetää kyllä Winteriä. Jätetäänkö mä sen yhdessä vai onko se semmonen mitä voi ite vaan tehdä? Mä en oo ihan vaama. Jokainen kaivoi itse jos haluaa. Niin. Jep. Kuitenkin skullien keräyksessä menee aikaa kaikilla. Hetkonen, tupettaako tää Spectre-arroveita? Ei. Tossa on arroveita, noni. Tää näin ja... Ei ku... Mä oon ihan tyhmä. Ei ku en mä voi tehdä ees tota vielä, no. Tiedätkö tää FPS goes crazy? Elikkä... Mä voin lähteä sinne exploraamaan ja katsoa, että jos mä etsin jonkun kaivoksia ja menen sinne ja katsotaan paljon mä saan... asioita. Tää laskee. Hei, tässä on raviine, mä menen... No niin, mä menen tänne raviineen. Tää raviine mä aion jättää kokonaan, niin... Sä voi ottaa siitä jotain hauskoa, mitä mä en nyt ikinä... Mä tuli otan kaiken, mitä mä löydän, paitsi kopperia mä en kyllä ota. En. Tähänpäs. Tähän craftin tableni. Näin ja... Näin ja... Näin ja... Jes, mä saan pickstepin. Hyvä. Pitäis mennä kyllä vähän alemmas, tää ihan sairaanhuonossa leijeristä. Tänne.
Onkohan se ollut pausella se mun video? Mut se, mä laitoin sen pois pauselta, mut se on takaisin pausella. Voi. Mä tiedän miksi se on pausella. Mä lopetin sen kun mä menin kattoo takaisinpäin yhden jutun ja... nyt mä oon vaan yhtäkkiä Deep Slateissa. No semmosia sattuu. Nonni. Mä löysin ekat timantit. Eiku, otapas. Nyt vedä. Mä löysin timanttia. Mulla on 13 timanttia löytyy. Mä en ihan kaikkea ota. Mut melkein. Kaiken ironin mä otan, kultaa mä ja hakea tulta, kun se on tuolla katossa. Timanttia, mutta tossa on laavaa vieressä, niin mun pitää olla varovainen. Ja vettäkin löytyy. Ja timanttia sieltä veden altakin. Niin. Mulla on lisää timantteja. Roketit on vaan yliarvostettuja. Joo. Montako blokkia jäljellä ja paljonko rokeetteja? About 4008 rokettia jäljellä. Eli puolet on mennyt vähän reilu. Kyllä sä vielä kotiin pääset. Mikä ihme. Ja taas timanttia lisää. Kamala, mä melkein kuolin kun mä osuin seinään tuolla mun elytralla. Mä en tiedä kannattaako mun lentää luolissa. Ei mulla jäänyt kuin 1000 blokkia. Mä pääsin nimittäin 8000 blokkia 18 tommosena. Mä olisin päässyt kotiin, mutta kun loppu rokketit. Mäkin on kotona, mä voisin yrittää rekordaa se homma. Niin tai ei rekorda, kun katsoo miten se näytti se mun rekordi, mitään lakkaa pikkasen loppuako. Mikä homma? Minä ja Alex, me jättiin molemmat katsoa, jossa... Mä katso sitten, kun mä saan mun jäätelön, mä lähden kotiin tästä keivistä ja sit mä katson vähän mun recordingia. Tuo ABS pois backgroundista kanssa ja hiihua. Kauan toi kestää? Tunti 20 minuuttia. No kohta lähden tuli kotiako. No itse tää on aika hyvä päätepysäkki, täältä löytyy laavaa. Nyt pitäis vaan lähteä ylöspäin. Et halua muutosta tulee. Aha, mä mainosin blokkeja ja niitten takaa löytyi timantteja.
No niin. Käy jos mä saan kahvia, mä käyn kattoo, jos mä saan kahvia. Mä sain noin ja tän verran tuli. Mä sain aika kivasti asioita. Tuolta mun retkeltä. Joo. Kiitos kun katsoit.